Hei! Tällä videolla käydään läpi, kuinka luodaan tarjoushintaluokka kirpparikalleen. Eli luodaan hintaluokka, joka on käytössä rajoitetun ajan. Tässä esimerkkiliikkeessä meillä on myyntipaikalla hinta 7 päivälle 14 €. Ja voimme tehdä esimerkiksi sellaisen tarjouksen, että tuon 7 päivää saisi vaikka 10 €. Mennään asetuksiin. Ja myyntipaikat alaotsikon alla muokkaa hintaluokkia. Eli tänne luodaan sitten ihan kokonaan uusi hintaluokka tätä tarjousta varten. Klikataan uusi hintaluokka. On hyvä ajatus kirjoittaa hintaluokkaan mahdollisimman tarkka tieto, että mistä on kyse. Eli kirjoitetaan tähän nyt, että myyntipaikka, 1 viikko tarjous. Ja laitetaan tänne nyt se hinta, eli 10 €, 7 päivää. Ja tässä huomataan tämä varattavissa alkaen, varattavissa päättyen ja paikoilla käytössä alkaen, paikoilla käytössä päättyen. Eli näihin voimme valita rajoituksia siitä, milloin tämä hintaluokka on käytössä. Varattavissa alkaen ja varattavissa päättyen määrittelevät sen, milloin varaus tulee luoda. Ja nämä olemat paikoilla käytössä alkaen, paikoilla käytössä päättyen määrittävät sen, että mihin varauksen tulee sijoittua. Eli voimme vaikka todeta, että varaus tulee luoda tässä kuluvan viikon aikana. Itse asiassa eipäs laitetaan tuohon. Eli tästä päivästä kuvaushetkellä päivä on 22.4. Ja tämän viikon loppuun mennessä pitää luoda kyseinen varaus. Mutta sitten tänne alas voimme määritellä vaikka, että kyseinen tarjous on voimassa toukokuuhun sijoittuville varauksille. Eli tällöin varaus tulee luoda tällä viikolla, mutta sen tulee sijoittua ensi kuulle. Klikataan tallenna. Käydäänpä vielä tuo läpi, eli rajatapaukset. Tämä tarkoittaa sitä, että jos varaus vuotaa yli näistä päivistä, jotka olemme tänne määritelleet, eli jos varaus vaikka alkaa 30. päivä ja täten sitä mahtuisi tuohon vain 2 päivää, niin miten tällaisessa tilanteessa menetellään? Voimassa hintaluokan viimeiseen päivämäärän asti tarkoittaa sitä, että järjestelmä vain laskee tämän tarjouksen vain niille 2 päivälle ja yrittää sitten täyttää viimeiset 5 päivää, jos sinne on sellainen 7 päivän varaus tarkoitus luoda, niin yrittää täyttää nämä viimeiset 5 päivää muilla hintaluokilla, eli tätä hintaluokkaa ei käytetä kuin tasaan tuohon 31. päivään asti. Toinen vaihtoehto taas on kaikista vapain näistä, eli tämä vaihtoehto antaa kyseisen hintaluokan olla käytössä koko sen varauksen, joka ehti alkaa tuona aikana. Ja viimeinen taas, tämä voimassa hintaluokan keston loppuun asti, tarkoittaa sitä, että se antaa tuon kyseisen viikon mennä. Eli jos tuosta 7 päivän jaksosta se pari päivää osuu sinne alennusajan jaksolle, tarjousajan jaksolle, niin se antaa ne loput 5 päivää, eli sen 1 viikon verran antaa mennä sinne loppuun. Ja sitten siitä eteenpäin, jos varaus on pidempi, niin käyttää muita hintaluokkia. Nyt olemme luoneet hintaluokan, mutta kuten aina kun luomme hintaluokan, niin se ei ole automaattisesti käytössä. Mennään asetuksiin, klikataan muokkaa myyntipaikkoja ja valitaan tuosta kätevästi avainsana kaikki tavalliset myyntipaikat. Klikataan seuraava vaihe, lisää hintaluokka ja lisätään tämä tarjous, minkä olemme juuri luoneet. Klikataan suorita, tulee vielä tällainen varmistusviesti, klikataan kyllä. Nyt näemme, että tänne on määritelty tämä hintaluokka. Jos menemme kalenteriin, klikkaamme täältä. Tässä näkyy, että tuolle ajanjaksolle voi käyttää tällaista hintaluokkaa. Tarjouksen voi myös asettaa kuponkikoodin taakse, tai minkä tahansa hintaluokan voi asettaa koodin taakse, eli sen ei välttämättä tarvitse olla edes väliaikainen. Jos tällä tavalla halutaan tehdä,
Klikkaamme täältä hintaluokan kohdalta, että muokkaa. Ja täällä on tämä kuponkikoodi kohta. Jos se on tyhjä, niin silloin hintaluokka käyttäytyy tavallisena hintaluokkana, mutta jos tähän laittaa mitään, niin silloin kyseinen hintaluokka vaatii aina, että se kyseinen koodi, mitä ikinä tuohon kenttään tuleekaan kirjoittaneeksi, niin vaaditaan siinä, jos tätä halutaan käyttää. Kyseinen hintaluokka on myös täysin piilossa asiakkailta. Asiakkaat eivät tiedä, että se hintaluokka on olemassa järjestelmän kautta, vaan se tieto tulee tulla heille jostain muualta. Vielä ainakin toistaiseksi oletusasetuksena tuo kuponkikoodikenttä ei näy asiakkaille eikä henkilökunnalle. Eli jos kuponkikoodeja haluaa käyttää, pitää muistaa myös laittaa liikkeelle kuponkikoodikenttä ylipäätään näkyville. Eli tämä tapahtuu siis yleisistä asetuksista, henkilökunnan tästä ylläpitäjän käyttöliittymästä. Täältä voidaan etsiä vaikka kuponki. Täällä on tällaiset 3 olennaista asetusta itse asiassa. Eli täällä on näytä kuponkikoodikenttää henkilökunnalle, asiakkaalle ja sitten täällä on salli kuponkikoodin rajaton käyttö. Oletuksena järjestelmässä kuponkikoodia voi käyttää vain kerran per asiakas. Eli yhdelle asiakkaalle voi luoda kerran sellaisen varauksen, joka käyttää yhtä kuponkikoodia. Eli jos luodaan useampi eri kuponkikoodi, niin näitä jokaista voi käyttää yhden kerran. Nämä on olennaista siis laittaa päälle. Ja salli kuponkikoodin rajaton käyttö tarkoittaisi nyt sitä, että toisin kuin, niin kuin äsken sanoin, kuponkikoodilla voi luoda niin monta kertaa varauksen kuin vain haluaa. Kun nämä on käyty valitsemassa päälle, niin muistetaan myös klikata tallenna tuolta, että asetukset tulevat käyttöön. Nyt jos menemme aikataulukkoon, niin täällä näkyy edelleen vain normaalit hinnat. Eli nuo kuponkikoodin takana olevat hinnat ovat aina piilossa. Eli jos me menemme nyt tästä tekemään varausta ja asetamme tuohon 7 päivää kestoksi ja valitaan täältä myös jokin asiakas, täällä testiasiakas. Ja nyt tässä näkyy tämä kuponkikoodikenttä, joka ei tavallisesti olisi näkyvissä, ellei sitä käydä erikseen asettamassa näkyviin tuolta yleisistä asetuksista. Tähän jos kirjoitamme koodin, niin huomaamme, että okei, kuponkikoodia ei käytetty. Ja se johtuu siitä, että meillä on tämä varaus sijoittuu päivään, johon tämä kyseinen hintaluokka ei päde. Eli meillä oli rajoitus, että sen tuli sijoittua tuonne toukokuulle. Eli menemme tänne ja otamme tuolta toukokuun, luomme tänne varauksen. Nyt jos teemme saman, otamme tuolta sen testiasiakkaan, kirjoitamme tähän koodi, niin nyt alennushinta on käytetty. Ja hinnaksi tulisi tuo 10 €. On hyvä huomata, että kuponkikoodia käytettäessä hintaluokat, jotka ovat tämän koodin takana, eivät ole kuitenkaan automaattisesti rajoitettuja siihen, kuinka monta kertaa niitä voi käyttää sillä yhdellä varauskerralla. Eli kuponkikoodia itsessään sitä koodia voi käyttää vain kerran, mutta esimerkiksi voimme tehdä 14 päivän varauksen tänne, ja se antaa sen meille kyllä. Jos me teemme tämän 7 päivän varauksen, ja sitten yritämme luoda uuden varauksen samalle asiakkaalle, niin silloin koodia ei käytetä. Jos sitä halutaan rajoittaa, eli halutaan vain 1 viikosta antaa tuo alennus, silloin meidän täytyy mennä tänne hintaluokan asetuksiin ja klikata lisäasetukset. Ja täällä on tämä enimmäismäärä, voimme asettaa sen 1. Eli vain kerran tämä 7 päivän jakso voi sisältyä yksittäiseen varaukseen.